Kenkki vois laittaa. Mitä vittua? Laita AJ4:sta. Ketä sä lyyt mä lyön olevansa? Mitä vittua? Vittuusta minä teen. Älä vittu sit sano mulle mitä kenkä mä vittu laita päälle. Pitäs sä pääskin tää mammust. Joo vittu anteeksi. Vittua mitä vittua. Täällä tapahtuu, mitä vittua täällä tapahtuu vittu. Mä tiedätkö mitä? Mä en voi uhkailla äsellä. Mä vittu pääsin linnassa eilen tänään. Vittu, että kiinnostaa. Mitä mä oon keksinyt? Mätkö edelleen pois sitä eestä? Anteeksi, anteeksi. Mitä sinä pikku pille näköinen täällä laita vittu? Mitä tämä hyppari on lää? Kuka helvetti täällä huutaa? No vittu se meni muihis puhas täällä. Joo. Eikä tää on se tyyppi! Tää on se tyyppi, joka eilen haki mut, kun me jouduttiin linnaan. Joka ajoi sitä pittu paskaa päivittu. Venä! Venä! Vittu! Hetko, yritinkö mä pelaa... Pelasin mä vittu sut eilen? Ei jumala, oliks se eilen? Mitä vittu? Vittu, ai... mä muistan sinä sanoi mulle, että mä kidnappan, mutta sä saat anteeksi. Ei, anteeksi, mä kiitos, okay, mä kiva. Kiitos, anteeksi. Kiitos, se oli vaan, mä koitin vaan päästä itse vaan hyvin tilanteesta pois. Mä oon pahoillani. Mä oon nyt sun kaveri totta vitussa. Vittu, tiedätkö, mulla on semmonen musta kovan tykkien nyrkki, tiedätkö? Pistä meidän yhdistä ja olla tiimi. Nyt hei, lopettakaa toi riitely, koska karhu kohta hyökkää kimppuun. Oikeesti vittu, karhu syöt ja pippeli tuolla. Onko mä kaunis tai komee? Äijä, vittu mä, jos mä olisin näin, niin mä pusseisin sut. Joo, hyvä. Näytäks mä nyt gangsteriltä? Nyt sä oot vittu pahan näkönen, mut me pitäis jutella tuota, onks sulla auto tai jotain, mennä kyytiin juttelemaan. Äijä, veli, ootapa hetki. Kattokaa miltä tää näyttää. Jutella, tiiätsä, bisneksi. Chatti, kato, nyt on gangsterin chatti. Oota, mulla on vähän menoa, kato nyt, nähdään joku päivä. Kapella on ollut, niin ei oo vielä yksikään tullut vasta, ensimmäinen joulu. Siis minä oon eka joulupukki vai? Ei, elähän... Oota, minä siirrän tämän, mä siirrän elähän tämän. Elähän nouse siihen. Eli sä oot tuplave äkkiä ajaa jonnekin vitun kauas karkuun. Vittu mä myis vuosi. Herra jumala, sä et tiedäkkä. Äijä herra jumala, sä oot tuplave. Miten sä pääst... Mitä ei, hittoa? Aja ihan vitun lujaa vaan karkuun. Ei saatana. Mitä vittua? Ai vittu, ai... Vittu Afganistanissa mä en saanut kurkua. Ai vittu, ai vittu. Vittu saatana, anteeksi poliisi, anteeksi. Jää anteeksi. Ai saatana. Me jäitin kiinni. Ai vittu! Ai vittu, miksi sä vittu kidnappasit mut? Mitä? Ai hitto, toi kidnappas mut, mitä helvettiä? Kidnappas? Joo, näitkö sä?
saatana. No oi vittu, kävi tosi pahasti. Mä en ymmärrä mitä hän teki. Mä ajoin suoraan tohon puhuun päin. Elä lähde minnekään. Ei mä oon lähtemässäkään, kuule eikö saa edes kävellä? Mene vaan tuohon kävelytien. Kävelytielle. Mihinkään kävelytyölle se meinas mua? Mihinkään kävelytyölle se meinas? Mihinkään hitokseen kävelytyölle se meinas? Mihinkään kävelytyölle se mua meinas mennä? Aa, tänne vai? Niin tänne piti tulla näköjään. Joo, kun te sanoitte, että menet kävelytielle. Yi helvetti, onks toi se halvin kameran? Hyi vittu, mulla on itellä se 10 tonnin kamera. Stop the cap! Juhu hyi just toi, on toi ihan paska toi putkiloki, toi ei zoomaa yhtään. Hyvä, rippaita pois. Ei vittu, tää riisutte, ei jumala. Oho, kato mitkä rintalihakset. Stop the cap! Vituttu. Oho, kato vaan, kun otat vielä housut pois, niin sit sä säikähät. Sieltä löytyy kuule kunnon, tiekkä. Mikä se on se, että... Sit selkä tänne. Mikä se, että se tyyppi on siellä maailman isoin niin... muna? Mikä se ei, nimi on? No niin, hyvä. Ota housut pois, siis vielä sieltä tulee Victor! Joo, kai se... No, ei ehkä mä en sano mitään. Ei tuu papalle paha mieli. Stop the cap! Mitä vittu sä teet? Painuhan helvetti, painu helvetti täältä. Vittu ei oo vittu kolas mun pyyhkistä, vittu mopoista. Sinä, sä uhkasit tappaa mut. Tule sinä vittu pasken, tuu ulos sieltä. Tule vittu ulos sieltä, niin me paiskitaan sua pataan vittu. Hei miten... Niin, tulla. Ymmärrä, tuu ulos, ulos sieltä. Tule ulos sieltä paskeana. No revitä yhdessä. No niin, ota siitä kiinni. No niin, sä oot niin voimakkaan näköinen, niin mä uskallan. Repi ulos, tule ulos. Noin, tule ulos. No ei vissi. No ei näköjään, tuu. No niin, no niin vittu. Nyt vittu, penne. Otetaan vittu. Tuu, sinä saat vittu pää. Haha, ja kotari kylkee, et sä, että kattokaa tää. Oi, oi. Karateputku, hyvä, ota se. Anna sille vähän lisää. Hyvä, anna. Hyvä, potki lisää. Hyvä, munille. Ei kun munille. Hyvä. Tähän munille. Hyvä, saatana hyvä. Pistä tohon, klikkaa. Hyvä. Ei mitään, pappa. No niin, nähdään.